Tervetuloa katsomaan, kun pelaan täällä farmissa sakkia. Eli farmihan tarkoittaa, että ollaan tiputtu jonnekin ja sieltä lähdetään niin kuin nousemaan farmista. Vähän niin kuin NHL, niin semmoinen farmi, että missä sitten pelataan, jos se NHL pääsee. Niin tää on vähän niin kuin se NHL farmi. Ja yritetään täältä nostaa Matinkylän ylemmäksi. Sitiko? Tää olisi joku, tulee mieleen joku, en mä tiedä. Mä en sano mitään, mitä tekee mieleen, toi tulee mieleen, koska mistään mitään ymmärrä. Mutta täällä mä en nyt tosiaan vähän aikaa pelannut, ja sen kyllä huomaa, kun kerho on tippunut vai että. Mä en vissiin kahtena perjantaina päässyt mukaan pelaamaan, ja sehän on sitten näkynyt, kun on tiputtu tänne farmiin. Mati kyllähän on joskus ollut siellä viiden parhaimman joukossa siellä Megassa. Katsotaan, onnistutaanko me nyt nostaa. Tää on vähän jännää. Oho, ei syönyt. Tuo on aina vähän yllättävää tollanen toiminta. Katsotaan, miten tää nyt menee. F5. No nyt kyllä pomppas. Mites nää nyt menee? Tää on nyt vähän siinä ja siinä tää koko muunnelma. Että miten nää menee? Koska se voi aina pelata mun torni G8 täältä ja mitä mä tein tuolla mun lähetillä. Se on hyvä kysymys, mutta hän haluaisi lyödä. Se sopii mulle paremmin. Pääsee jopa tekemään torni tosta, jos haluu. En mä tiedä, haluuks mä. Periaatteessa pääsee. Nyt vedetään kuule kaikki auki. Tuo on kaikki. Oho. Ei halunnut lyödä. Nyt tässä on se, että mun tässä daamilla pääsi tonne, niin sit mä oon varmaan voittanut tämän peli. Mitä mä pääsen daamilla sinne? On tässä kyllä toikin siitä C4. Mihin se sillä ratsulla seikkailee. Tuonne se menee. Suojataanko toi? En mä halua tuota antaa. Mä nyt teen tornituksen. Jos haluta C4 syödä, niin olkaa hyvä. Olen minun vieraani. Vai miten se sanotaan? Olen minun vieraani. Be my guest. Sillähän se vissiin menee. Nyt mä oon tonne tullut shakkailee. Katsotaan, miten tää menee. No niin, ootteko te pelannut shakki viime aikoina? Mikäs teillä on meininki? Mikä meininki? Onks jääkiekko joku kattonut joskus ja sellaisia lajeja? Jos jääkiekko onks ollut ajankohtaista? Mitäs mä nyt teet ollut shakki, jos laittaa joku väliin ihan. Tykkääks mä siitä? En minä tiedä, tykkääks mä. En toki tiedä, mitä mä tästä tekisin. Tää on huono asema on, mutta mitä tästä sitten? Miksi mä annoin ton ratsun tulla tonne? Mä haluan vaihtaa se pois, joo. Torni C-linjalle. Tää alkaa kohta viimeinen countdown. Se voi tehdä kiinnityksen. Hieno homma. Siitä onnittelut. Hetkinen, miten tää nyt menee? Damia 8. Hetkinen. Niin, mitäs mä nyt teen? No aina mä aina ton ratsan suojata, eikä siinä mitään hätää oo. Joo. Tää on kyllä pikkasen jo ahdasta Citykanilla. Citykanilla on vähän ahdasta nytteen. Mä haluaisin tehdä ratsalle joku paljastussakin, mutta onks mulla mitään paljastussakkeja? Okei, tiiä. Voin mä ton tuoda tonne ja sit mä rupeen vetää ton paljastu sakkeen. Toikin on tossa suissa, sen mä haluaisin syödä ton. Aha, nyt se suojas se. Saanko mun lyödä ton shakilla? Jaa. Daamilla löi. Lyönti. Ja pois. On tässä niinku aika hyvä tilanne. Start lähtee yrittää jotain, niin sit mulla aina toi... Oi, älä tee, ei, mä näytin sen idean, mä painan väärää nappaa. Te voitte ymmärtää mun tuskan. Ei, mä yritin sit janduata, mut mä en ehtinyt. Tää meni aika hyvin. Ei näin. Se oikea nappi on se, minne näytetään niitä siirtoja, ja vasen nappi on se, jolla tehdään niitä siirtoja. Ei. Onko Saksoliini pelaamassa? Tuu pelaa, jos et oo. Ootko sä pelaamassa?
ei ole vielä näkynyt. Ai että, oikein nappiosemmin näyttää nyt siirto ja vasenosemmin ne tehdään ne siirrot. Huhhuh, tälleen tää lähti. Aivan murska tilanne ja sit tulee tommonen, kai sitä voisi sanoa mauslipiksikin. Kai sitä voisi sanoa. No niin, katsotaan. Jihamberi, moikka moi. Tän miten sitä nyt menis? Lyödäänkö me tuonne? Lyödään vaan. Lähdetään uhkaattavasti lapsisakkiin. Ei sitä ehkä tarvii edes suojata. Mutta tota, kyllä se nyt suojattiin. Lähetti D3. Ja ratsu tuonne ja sitten B5. Tämä pelasin pelaamaan vissiin viime viikollakin, oliko se siellä saunassa. Eikö se oli, sunnetar oli tota Liksti, eikö tota pelasin Bullettiin. Niin siellä mä tämän pääsin pelaamaan ja eihän se auttanut, vaikka mä tästä subserin voitin. No, ei tässä nyt voita, kun valkeen viisasti ei syönyt, mutta onhan tää nyt hyvä mulle. Joo. Ratso tuonne pois vaan, mä tykkään tosta. Ja pitäisikö tässä tornittaa? Ei varmaankaan. Torni avoimelle linjalle, sille ihan sanotaan. Ja hän lähti tuolta avaamaan. Ja sitten, mitä sitten, daami A6, olisiko hyvä. Tuolla on muuten toi sotilas, miksi mä en sitä söis? Ehkä sen takia, kun toi tippuu. Ehkä siinä on syytä. Mut jos mä nyt lyön daamilla sit C3. Jos mä sitä yritän. Jos tulee toi lähettelijä C4. Mä yritän nää uudelleen, että mä en vaikka siirrä niitä siirtoja. Pieni vesiryyppy tähän näin. Joo. Eikö hetken silloin daami shakki muuten sitten. Se ei toimikaan se mun alkuperäinen idea, voiko mennä ratsulla sitten. Se ei kyllä ihan mitä mä halusin, mutta jääkö se ratsu nyt sit kiinni sinne? Hetkinen. Tää on vähän vaikeeta. Ehkä mun täytyy vaan uhata sitä lähettiin ja yrittää sit jotain. Nyt ei kyllä, asema ei kyllä nyt oikein oo puhjennut kukkaa kyllä mun mielestä ainakaan. Tää ei oo nyt puhjennut kyllä kukkaa tää asema. Että. No nyt mulla on ideana, että tuolta shakata ja sit katsoa jatkoa. Sillä oli tuolla shakki-idea, niin mä otin sen pois nyt tuolla shakilla. Tai ainakin, niin otin mä sen pois kai sen silleen voi sanoa. Ja nyt mä annan sille noi maaleet ruudut, mut mä haluan suojella tuo E5 ja mietin tuo kuningasta, mihin mä sen pelaan. Niin sillä on muuten tuolla shakki. Tuo tornitus on ihan törkeen vaarallisen näköistä. Mä voin uskaltaa tornittaa. Ehkä mä pelaan jotain tällaista. Se sakkaa, niin tota mä vähän katoin, että mitä mä ton kanssa teen. Mutta se on kyllä hyvä kysymys, mitä mä sen kanssa teen. Pelaan daamin takaisin. Eikö mikä tuolta torni takaisin. Mä voisin yrittää ehkä tätä. Joo. Kokeillaan tätä näin. Jos se H4 pelaa, niin siinä on kuitenkin aina omat haasteensa. Tää tietäis kyllä laadun uhrausta toi. Tuo siirto. Mut hetkinen. Pitäisi siis, jos mä jotenkin H4, en mä kyllä oikein pääsin millään sinne.
Nää on kyllä nyt aika huono asema. Mä jotenkin ajattelin, että mä saisin tästä jotain, mutta nythän tonne. Siellä on paljastussakki. Ei tämä nyt laatu sinänsä haittaa, mutta jos se tekee musta mati, niin se voi haitata vähän enemmän. Mites mä nyt tän hoidan? Pitääks mä nyt pelata torni G7 ja antaa toi sotilas? Sillä on joku ikusakki ainakin. Sillä on ainakin ikusakki täällä, se voi vetää tosta tai ikusakkiin. Olepa hyvä, sen saa tehdä. Haluatko tosi ikusakin? No oon mä nyt aika paha pelaaja, et sen puoleen. Joo. No, se meni sit siinä sekin remma. Aika hyvin alkana. Ei näin. Sehän meni se avaus hyvin. Mitäs siinä sit oli sellaista surkeeta? Jotain siellä oli. Esku Virtanen. Häntä vastaanhan mä oon pelannut kyllä ennenkin tiukkoja pelejä. Tai näköjään näyttäisi, että yhden peli on pelannut. On tiukka kuitenkin. Tähän H4 aina välillä tulee, mutta ei tässä vaan oo oikein sellaista. Nää ei niinku mua pelota kyllä. Jaa. F6. Olisikohan tuolla joku heikkous? Joo. Onks kukaan kattonut sitä jääkiekkoa tänään? Kattoks joku aamukuudelta jääkiekkoa? Ja oliko se nyt surullista, että Ruotsi ei päässyt Suomeen vastaan? Niin kuin, että kuinka surullista se nyt sitten on? Se on varmaan tosi sadi. Eli ollut olympialaisista tässä puhun, jos joku ei sitä tiennyt. Mites mä tolle lähetin kanssa teen. Voisin sakata lähetti väli, mitä sitten minä tiedän. No, laitetaan tämä torni G1 aktiivi. Yritetään tätä kielin ja jotain hirveä jännää. Varmaan ihan hyvä C5. Hän sulkee, okei. No, me jäädään tänne diagonaalille. Lähettilääksi lähetin paikalle. Tää on jotenkin onnistunut pelata tämänkin ihan huonosti. Tässä lopettaa shakin pelaa. Siinä voisi monet sanoa, että niin. Että se voisi olla ihan viisasta. Pitkä torni tästä ihan kuulostaa houkuttelevalta. Houkuttelee tämmönen pitkä torni tossa, tuossa vielä kunkkuaa yhteen ja sitten peli jatkuu. Pitäisi yrittää jotenkin saada pelattua E4. Se on semmoinen teema. Mutta mitä mä sitä nyt pääsin pelaamaan? Toi jotenkin ei mua jaksa kiinnostaa, että yksi sotilas. Ehkä mun pitäisi olla kiinnostaa, mutta haluaisin lyödä, että mä autan sen kehitystä. Mulla olisi lähetysakki. Jes. Lähetti sakki. Mä vaan vedän täältä ja nyt mä rupean avaa sitä peliä. Mä sit vaan aavailen. Itse asiassa se voi olla kyllä vähän vaarallista, koska mulla on kuitenkin kunkku täällä. Ja sitten mun täytyy varmaan vaihtaa, ettei tuu noutoja varovasti. Jos mä nyt lyön, niin se lyö ratsulla. Sehän on loista paikka. Mitäs tässä nyt voi edes tehdä? En mä tiedä. Mä tekin ihan lukossa. Olen ihan lukossa. On tää. Se oli tosiaan, varmaan joku on katsonut sitä Hikaru-juttuja, niin siinä oli tosiaan huomattavaa siinä Hikarussa, kun hän
ei ole pelannut klassista sakkia pitkään aikaa, mutta ei se kyllä näyttänyt häiritsevä ollenkaan. Et pelas paremmin kuin varmaan vähän aikaan toi Hikaru. Niin, niin. Se ehkä antaa toivoa sinänsä, että vaikkei nyt olisi ihan hirveästi pelaillut, niin pystyy kuitenkin semi-hyvin sitä sakkia pelaamaan. Kyllähän se antaa toivoa muillekin kuin toivolle. Mm-hmm. Mitäs se nyt, jos se lyö, niin milläs mä lyön takahaasi? Silloin on semmoinen daamien vaihtoideakin tuolla. Mut ei ennen kuin se on lyönyt. Mietin jopa sotilaalla lyöntiä. Sitten pääsis tota ehkä painostaa ratsu D4, jos lyö sotilaalla. Niinpä. Tehdään nyt toi lyönti. Ja sitten mulla itseasiassa toi siirtohan mulla on tuolla, toi ratsu G5, nyt mä vasten huomaan. Sehän voisi olla ihan hyvä. Ratsu G5. Näin. Kuningatar jonnekin liikuskelee. Sitten mä pääsin tuolta haarukoimaan ja näyttäisi ihan passelilta. Mut. Onks täällä niinku jotain vielä parempaa? No en mä tiedä, voiks olla vielä parempaa kuin tää. Vaikea kuvitella. Olis jotakin parempaa. Sitten mulla on myös toi F3-siirto. Tässä on toi kiinnitys. Nyt taitaa tulla kohta luovutusta. On sen verran hyvä. Onhan siellä toi H-sotilas. Onhan se aika hyvä. Hyvä toi H-sotilas. Lyödään nyt toi tuolta. Niin on jotain edes enemmän. Jos muuten menee peli huonosti, on jotain enemmän. Nyt sillä on toi H-vapari. Mä en oikein tiedä, mitä mä sen kanssa aion tehdä. Ehkä mä annan sen korottaa. Ehkä. Oho. Ajalla voitin. Ihan voitto mulla. Ihan huikeeta. Ihan huikee juttu. Joo. Ekänä tuli se mauslippi, vai en mä tiedä voiko tässä sanoa mauslippiksikään, mutta vai sitä voi sanoa, jos painaa väärää. Nick Rivers. Voisikohan tosta 76-osesta päätellä jotain hänen ikäänsä? Voi olla. Voihan se olla, että sitä jotain ikää voi päätellä. Niin, eks meillä oli jo kerran voittanut joo Nikin. Kerran Niki tullut voitettua. Tiukka peli se muistaakseni oli. Ja nyt se aluton ruudun lähetille siitä vaan, ole hyvä. Tämmönen oli joskus loppuasema. Se oli aika miellyttävän näköinen asema toi. C6, nyt mä voin vetää E4, mutta tosin... Niin, mä tiedän, ihana kun mä olisin niin kuin silleen pelannut ennenkin. Ihan niin kuin. Ajattelin uhrata sotilaan. No en mä tiedä, mä nyt pelaan tälleen. No, tässä on aina tuo ratsu H4, minkä mä voin pelata. Mä en tiedä, onko se vastustaja kovin iloinen siitä, että mä pelaan tuo ratsu H4. No, pelataan nyt se ratsu H4. Ja sitten E4 perään, niin katsotaan, miten tästä syntyy. Daami B6, koukkua. Se ei lähtenyt syömään B2. Okei. Ei sitten. No, mitäs lähettelyä D5? Ei oo
kovin häppäinen. Jos vaan tornittaa. Jos vain tornittaa ja sillä menee eteenpäin. Daamilla halus lyödä. Toki mahdollista. Ellei jopa suotavaa. Voiko tässä pelata tällaisen maailman rumimman? Siellä on kyllä E5. Sitten mulla lähetti E3. Siellä on kyllä ihan hirveä keskusta sen jälkeen. Tää ei voi olla hyvä, mutta tälleen mä oon tämän pelannut nyt sitten. Ei näin. Mutta. Kun mä menetin sen D4, niin samalla mä menetin pidon tuohon E5. Se vaan on niin opettavaista. Se vaan on niin opettavaista. Nyt kyllä Nick Rivers pyyhkii minulla pöytää. Mun täytyy varmaan tuonne uhrata ihan kohta nappula, joka on lähetti luultavasti. Daami C4 voisi olla ihan passeli nyt mustalle. On se kyllä kumma, kun opettaa sakkia ja luulee, että olisi niin kuin osaisi jotain, niin sitten pelaa ihan kamalaa sakkia. Näinhän se voi olla joskus, joo. Pakkohan tuossa on lähteä kokeilemaan, että mitä täällä tapahtuu. Tämmöistä häröä. Mihin daami menee? Menisikö se B5? Mitäs sillä on niinku paikkoja nyt oikeastaan? Onko sillä jotain siedettäviä paikkoja? Tämä on tulossa ja daamia 5 tuntuisi luonnollisimmalta. Pitäisikö pelata mieluummin C4 sitten? En mä tiedä, kai sen torni tonne D-linjalle kuuluu. Nyt on tulossa sitten B4 ja häröillään hetki ennen kuin peli loppuu. Itse asiassa mulla toi mahdollista vaihto lähti B6 pelata tossa. Ja toisaalta toi daami kyllä suojaa torni sen jälkeen, kun se täällä sotilaalla, joten ei se ehkä ole hyvä, mutta ehkä toi B4 nyt tuolla lähinnä on tulossa. Siellä on aika vähän aikaa Nikillä. Nick Base. Käyttääkään se Nick Basea. Mikäs silloin suunnitelma mennä tuonne D8? Nythän toi voi olla ihan hauska. Ja lyönti. Ja tämä on tietysti vähän vaikea suojata, mutta kyllä mä saan lähettä G5 onnistuu. Suojaaminen. Tarvittaessa nyt sitten vaan H4 ja suojataan se. Okei, nyt se tulee heti takaisin. Tekisi mieli tietysti syödä toi ratsu, mutta ei se vaan oo varmaan hyvä. Jos mä pelaan daami D2, tekee ehkä pitkän linnan. Tekeekö se oikeesti pitkän linnan? Kohta sen näkee, tekeekö se sen pitkän linnan. Näin se voi olla. Eihän tota voi oikein syödä. Tää on liian vaarallista. Nyt muuten se vaan osoittaa, että se on liian vaarallista. Mä ajattelin, että mä lyön ja sakkaan daamilla, mutta onko se nyt niin vaarallista se sitten kuitenkaan? Jos muuten tässä niin kuin on hyökkäystä. No, se oli se mun siirtoidea, mutta no okei, se on muutenkin pelaamassa tota torni D8, niin pakko tää on kattoo. Pakko tää nyt kattoo tää muunnelma. Joo, sieltähän tulee. Mutta saako hän nyt tästä tarpeeksi? Varmaan daamit vaihtaa. Ei vaihtanut daamia ainakaan heti. Selvä juttu. Nyt se ei sit vaihda vieläkään. Ja sit lähettiin haneen. Joo, tulos sakilla sotilas.
sit tippuu toi F2 varmaan sen jälkeen. Jotenka sit vaan suojellaan. Nyt sais tuota sotilaan shakilla, haetaan sen pois. Ja tullaan takaisin tuolla toisuissa. Joo joo, näin. Ja mitäs sitten? Kai tässä paljon mitään muuta. Lyönti, mitäs sitten tapahtuisi? Mennään tuolta eteenpäin. Ja mitäs sitten? Aha, nyt se tuli takaisin, ymmärrän. Mutta eiks ton voisi syödä pois? Ei voi syödä. Hetkinen, mä laitan tuon anomaliajattelun laittaa. Ei kun, voiko se laittaa väliin? Ei kun, se menee tuonne H6. Mä katson mun saikosakin. Ai. Mä katson mun seikosakin sieltä. G6 ei olisi mahdollinen sakki. Okei, eli tornilla G6 oli karkea virhe. Huhhuh. No. Kiitos Nick Rivers, oli tiukka matsi, mutta vähän jäi kyllä kaiveleen. Katsotaan nyt, onks musta 90 sekunnin pelaajaksi. Onks musta 90 sekunnin pelaajaksi alapiinia? Ei tullut lyöntiä. Mm-hmm. Jaa, mitä näin. Joo, toi on jännä toi H3, toki se usein tulee. Tätä vähän eilen katoin tätä mun avausta. Vähän eilen tutkailin. Nyt tässä tulee ratsas C3, ei tullu. Lähetti D3, miksi tänne ei yleensä tulla? Tuonne D3 meinaa. Enää oikein muista. Varmaan muuten lähetti F5 on se syy. Ehkä sen takia sinne ei tulla, että sit vaan musta pyrkii vaihtamaan noin nappulat. Ei oikein voisi syödä tuolla lähetillä. Näissä on väliin se, että syödään tonne ja lyödään tonne. Niin mä ehkä nytkin pelaan. Koska onhan tämä nyt aika hauskan näköinen idea. Että noinkin saa pelata. Tämä on kuitenkin sallittua. Oho, damien tohon, vähän niinku puoliväliin. Hauskaa. Mites toi sakki ei auta hirveesti mua? Ai niin, mulla oli sitä aika vähän. Mä ehdin unohtaa se. Toi varmaan toi C2 pitää kyllä lyödä, koska toi aika vahva toi nappula tuolla. Tää on toista peliin tuolta. Seuraava ratsu kehiin, niin katsotaan miten se sit menee. Joo, sit mä ajan tota E5 varmaan puskee. Mulla on toi hyvä ratsu ja sillä mä yritän nyt tässä hyödyntää. Jos se haluu lyödä, niin lyököt nyt sitten, ole hyvä. Ei halunnut lyödä. No nyt sit pitää tota vähän katella.
entisestään menee. Kun ehtisi vähän miettiä, niin se olisi ihan jees. Mutta kun laittaa tuota aikaa niin vähän, niin ei tässä oikein miettiä. Ja nyt on kyllä upseeretsuissa sen verran, että jotain täältä pitäisi tippua. Hetkinen. Noin. Oho, ei tonne. Se oli ehkä vähän yllättävää. Sakki, se voi olla Matti. Sekkaa, ei lisää aikaa. Riittääkö se mihinkään? Riittääkö tähän mihinkään? Eiköhän tämä nyt voisi riittää. Ei pahoja ongelmia. Joo, täällä ei pitäisi olla kyllä mitään ongelmia mulla, että otetaan alarivi-ongelmat pois kuitenkin, vaikka ei siellä mitään ongelmia pitänyt ollakaan. Voin ne silti pois ottaa. Vaikka ei ole ongelmia, niin ei tehäkään ongelmia. Oho, no nyt tuli pieni ehkä lapsus tuolta. Hei, me ollaan ykkösenä. Watch wow. Niin, niin. Pastorit pelaa Juha Heinoa, Tontsaa ja Pelikaania. Esa 6-6. Oho, mulla on aika monen sarja sitä vastaan. Mulla on pelattu 10 kertaa 10 voittoa. Onkohan tää nyt sitten taas sitä samaa? Esa 6-6. Kuningatar yleensä menee tonne A4. Näin se nyt halusi pelata. Selvä homma. Kyllä mä sotilaan otan vastaan ihan mielelläni. Oho. Hetkinen. Nyt jos pelaa ratsukin. Ei pelaa ratsukin. No, ja sitten. Näin ja ratsu D4 ja ei mä nyt oikein tiedä täs mitään. Shakki. Okei. Okay. Siirretään sit pois kun uhattiin. Mitäs mä sitten? Torni ja C-linjalle varmaankin. Se ei nyt vaan halua syödä sen sotilaan takaisin. Mä jotenkin en siitä jaksa hirveästi huolestua. Ehkä pitäisi, mutta en jaksa. Jaksa sotilaalla jopa hieman yllättäen. Siellä on nyt toi ratsusakki tuolla. Sitten mä en ehkä ole niin innoissani. Muuten ihan semi-fine. No, tehdään tällainen. Eikö täällä sakki? Voihan Esa 6-6. Ei näin. No kiitos, et hakenut sitä. Lähetään haneen. On tää kyllä aika heikkoa tää mun peli, mutta kun sen tietää, niin eikä se haittaa. Ai. Vaihdellaan ja nyt mä pääsin tonne kakkosriville. Kiitos Esa.
Kiitos Esalle. Toi vähän, aina toi vähän kun vaihtaa tonne näitä nappuloita, niin se on aina vähän semmoinen riskibisnes. Riskibisnestä se vähän on. Oho, täällä on alarivin Matti muuten. Tajusin sen. Toivottavasti vastasta ei tajua. Kyllä se varmaan tajua. Ai niin, se uhkaan myös lähetti ja sitä alarivin Matti. Pakko vissi tehdä tällainen. Uhuh. Joo, joo. Löi. No edelleen torni kakkosivillä, se on ihan hyvä. Jos tulee tornia fyks, niin mitä sitten? Niinpä. Nyt sitten kysytään, että mitäs sitten. Mitäs nyt sitten, joo. No nyt on vähän ongelma, kun menen tohon, niin se menee tonne ja sitten mä... Eli mun on pakko kuitenkin ehkä tulla tänne näin. Tää on ihan kamalaa. Ihan kamalaa tää on, mutta vedetään nyt toi tuolta näin. Mm-hmm. Kun mä pelasin vielä aikoinaan ton, löin tonne vielä F, niin mulla ei edes ole vapa, mä vois luoda vapaustilas tonne ja mulla on vaan nyt sun puhdas laatu vähemmän. Eikö siis sotilas vähemmän? Jaa. Joo. Pitääks mä nyt ottaa toikin tuolta? E7 tulo pois. Nyt se haluu tehdä vaihtarit. Mites nää loppupelit? On ne kyllä aika vaikeet varmaan. Pitäis voittaa sotilaan mutta voi millään oikein pärjätä siinä loppupelissä. Täytyy vaan huijata tää jotenkin tätä kautta. Voi pärjää, niin sit huijata. Niin meni melkein syöttämään taas jotain. Mm-hmm. Kyllä mä tähän torin loppupeliin menen. Pääsin tuonne kakkosriville shakkailemaan ja popsiin tuota sotilaita. Tää on nyt mun this is the way. Tuolta vielä ja tuolta vielä ja silläkin on vapareita, mullakin on vapareita. Mitäs mä nyt sitten teen? Milläs mä menen nyt tässä eteenpäin? No, mennään tot jollain vaparilla eteenpäin. Näin, ja sitten mennäänkö me tuohon noin? En mä tiedä, onko tässä mitään järkeä. Onhan se siirto. Niin, tota... joo. Sitten ruvetaan menee läpi. Sitten läpi vaan. Läpi vaan. Nyt oikein tiedä, mitä täällä nyt tapahtuu. Sakki. Miksiköhän se teki ton sakki? Nyt mulla on tää mun voittoplaani tornin väliin ja kuningatarkorotus. Oho, tää on kovat piipussa. Hetkinen, voiko se pärjätä tässä? Ei. Mä jo pelästy. Mä jo pelästy. Hetkoneen, miten tää nyt menee? Se oli vähän tiukoilla, mutta onneksi sulla oli se korotus. Vai siinä oikein... Niin. Muuthan olisi ollut huonompi. Jos daamikorotus on hyvä, niin tietysti on aika positiivista. Juha Heino. Ai että, nyt on tiukkaa.
Meillä on siis siinä voitot mennyt tasaan. Kyllähän mua parempi on, ei siinä pääse mihinkään. Jos saa provosoitua jollakin tällaisella systeemillä, niin... Joo. Oho, C5. Tätä nää unet tietää. Joo. Mutta mitä nää on? Tää on niinku tämmönen vastaanotettu daamikampiitti. Mä en just tällaisia pelannut joskus. Tällaisia vastaanotettuja daamikampiitteja. Ei tää nyt ehkä ihan parhaalta näytä. Mutta tätä tää nyt on. Nyt jos pelaa A5, sit ratso tänne, sillä jo lähetti sakkiin enää. Ja nyt sitten mulla on mahdollisuus pelata C5, jos mä haluun. Haluanko minä? Tai vaikka lähetti D2. Niin, hetkonen, mihin mä ton mun ratsun nyt sit sujautan. Sen takia se C5 olisi ollut hyvä, että se olisi sitten päässyt jonnekin turvapaikkaan. Nyt pitää vetää tällaista huonoa. Pitää vetää vähän tällaista vähän häröä suojaustapaa. Mm-hmm. Se suojasto on, että mulla ei ole paljastussakkeen ratsulla, että on suojattu. Ja näin. Mut mitä se tuon aikoo tuon kehittää? Ja se onkin ihan hyvä kysymys. Mulla on ehkä ideana siitä, että tämä ratsu jonnekin ja sitten... Tietysti F5 on maasiirto. Mutta ei sekin voi pelata sitä. No nyt sehän taas mulla maasuudet ja tuot shakin. Mä niinku tämän puolen kannalla enemmänkin oon tän C5. Ja sitten pitää tätä ratsua siitä, että saadaan toi lähetti suojattu ratsu ja sitten jotta mä oon siitä kuningatarta. Vai tuuks mä täältä? Ehkä mä tuun täältä. Ja sit joku torni G1 ja sit joku härömatti, kun se on tehnyt torritukset puolta. Oho, näin. Onhan se paikka. Tää on nyt se idea, nyt toi ei enää jos kiinnitetty, nyt mä voin siitä sitä ratsua E4. Joo, no nyt se sitten teki sen, mitä unet ties. Mä voisin ton lyödä ja sitten tehdä ratsusakin tuolta ja tienata sit yhden peräti sotilaan. Ehkä mä tän teen nyt sitten. Tienataan yksi sotilas. Huikee sotilaan voitto. Ihan ihmeellisen upeeta. Nyt mä voisin lyödä se jopa lähetillä. Kumpi on mulle mieluinen? Ehkä mä sen ratsulla lyön suhkaa tätä lähettiin kuitenkin. Joo. Ja sitten mitä? No tuolla olisi kyllä toi daamipuolen iniative. Sieltä voisi yrittää puskea päälle. Ja ehkä mä joskus ton vaihdan, mutta en nyt ihan heti. Aika. Kyllä. No niin, nyt tuli jotain yritystä hänellekin. Nyt se on sellainen juttu, että se aluston lähetin tuohon. Ai nyt se muuten tuonne painostaa. Ei, nyt pitää painostaa, vaikka tuo ihan väärin. Olisiko pitkä linna kuitenkin kaikesta huolimatta ihan ok? Vai ratsu F6, mitä mä sieltä teen? Vaihdan noita
Nappuloita. Olisiko toi pitkä linna sit kuitenkin? Mä en nyt oikein tiedä, mitä mä tästä teen. Se ei ehkä hirveästi ketään yllätä, mutta... Joo. Lähti pois. En nyt oikein tiedä, miten tästä nyt jatkaa. Hirveen vaikeatakin kuvitella, miten tää tästä menee eteenpäin. Mä olisin muuten äsken voinut pelata tuon varmaan tuon B-vitasen. Nyt sillä on jotain pieniä uhkauksia tuolla. Oi, vaarallista. Huon kovin on vaarallista. Niinpä. Se alkaa saamaan tuota vaarallista peliä. Kokeillaan nyt tuolta jotain. Avataan vielä tuo E-linjakin tästä. Tää on aika vaarallista kyllä nyt. Tää on aika vaarallista peliä. Miksi mä en tota lyö? Mä en tiedä. Nyt se voi lyödä tonne ja sit tuolta noin lähetti sakit ja tää tuosta vähän. Mut eihän tääkään huono voi olla hänelle. Se on lähetti tuolla siirto. No olisi tuollakin, mutta aijaa, tolla lailla hän halusi pelata. Mites nää nyt menee? Tää on kyllä vähän tiukkaa meininkiä. Shakki. Shakki on tuolla. Tiukka shakki. Uusi shakki. Pois. Oho. Niin, toi ratsu. Tuollakin on shakki. Pois. Mulla lähetti sakki tuolta, jotain voi saada. Vai onko se se shakki, mitä mä oon tekemässä? Vai jokin toinen shakki? On. Sitten tästä tulee joku tämmönen soporemma. Sopuisa remma sit vielä kuitenkin kaupan päällä. Sopuista meininkiä. No, otetaan nyt se remma. Tiukkahan se oli, ei siinä mitään. Se on vähän niinku lähtee yrittää yrittäessä loppujen lopuksi, niin mitään jää kummallekaan käteen. Ja. Kolmatena ollaan, nyt pitäisi kyllä nousta tonne vähän ylöspäin. Niin. Paavo veteli aika kovin sarja. Mä uskon, että Henrikot pääsee liekkeihin puhkeamaan täällä. On tää vaikeeta. Kake Randelin vastaan. Kake on paha ja kova. H3, siinähän se on se siirto.
taas mennään lyömään ja taas daami A5 ja taas ollaan mahtikuvioissa. Niin, mitäs sitä sitten, joo. Onks toi B5? Kokeillaan tuota A6. A6 B5 on vähän niin tyhmää, kun avaa peliä ja sitten... Nyt mä kuitenkin, kun se teki linnoituksen, niin nyt mä uskalsin pelata G4 ennen linnoitusta. Mä en kyllä halunnut sitä pelata. Niin tota, näinpä näin. Sitten ratsu F6 ja sitten katsellaan sieltä, kun tulee sitten F4, mutta mullakin on kyllä lähetti G4, että siinä ja tässähän tää on. Niin, sain lähetin kehitettyä. Noin. Kai toi pitää toi ottaa toi tempo tosta, mutta nyt se on kyllä pelaamassa tota E5 vaarallisen näköisesti. Äkkiä pitkä linna vaan ja sit toivotaan parasta. Sitten toivotaan parasta. Pelätään pahinta. F5. Mitäs se nyt tuolla lähettiin tonne, mutta se kyllä jättää tuohon ihan hirveä beissi mun hepalle. Siinä voi olla hyvä tuo F5 kyllä. Ahaa. Näin vaan. Entäs mä käyn syömässä tuon sotilaan? Oliko siitä sanomista? Pitäisi pelaa torni F4, se on kyllä hyvä kysymys. Sitten mun täytyy varmaan pelata H5 ja suojata toi lähetti sotilaalla. Joo. Kai siinä muu auta siinä tapauksessa. Hyvä, että mä en kyllä perserkanon oikein veidäsi, mutta olisin nyt aika pulassa, mutta ei sitten vaan muutenkin pulassa. Mutta... Hyvin kuunnellaan mut channeliin. Näinhän se menee. Oho, mä nyt oon ihan tosta vakuuttunut, koska mullakin on näitä omia ätäkkeitä tulossa. Nyt voi tulla jotain vähän jännää kohta tonne ja oho. Nythän mä katsoin, että mulla on toi lähetti F3. Eikö ei sitä voi pelata? Se uhkaa tuolta shakkiin. Eikö se voi lähetti F3 pelata? Ei. En mä halua sitä kyllä lyödä millään. Millään mä en halua sitä lyödä. Torni G5. Sitten se väistää tai tekee tuon shakia. Jos mä nyt vaan pelataan kunkun pois. Täältä haluuksen tulla tonne E7 nyt ollenkaan visiitille. Ja siellä on tollanen, niinpä tietysti. No nyt mulla on toi shakki. Onko se hyvä toi shakki? Kyllä se voi olla. Kokeillaan shakkia. Jos se toimii. Se ei välttämättä muuten toimi. No voi se kyllä toimi. Voi toi toimi. Mä mietin joku dami F4 tai joku sellainen. Ai niinku... Eihän mä voi sitä lyödä, kun lähetti F4 tekee murhaa. Sitten me tullaan vaan takaisin ja koitetaan sinnitellä. Jaa. Toikin oli varmaan vähän huono, jos meni varmaan A8. Niinpä niin. No, nyt mennään tällä. Mennään tällä nyt sitten, kun ei
muutakaan ollut nyt tarjolla. Yritetään tästä jotain saada aikaiseksi. Ai voi Kekkilä, siellä oli paljastussakki. Kaunista. Hyvä kakee. Se oli hyvää. Hyvin pelattuu. Nyt sieltä tulee matit tuolta. Tulkoon vaan. Joo. Noniin. Tulihan sieltä nyt sit tappio. Joo. Tappio sieltä tuli nyt sitten. Ei sillä maha mitään. Ei maha mitään, kun tappio tulee. Lyödään se toi tosi vaarallisesti pois tuolta. Kaunis lähetti sakki. Paljastussakki. Onnittelut. Joo, joo. Voi. Tässä tärkeää, että yrittää saada meitä nousee, niin pitäisi tälleen sählätä. Joo. C6 aina aktiivinen. Oho. Mitäs mä tälleen? Mitäs mä upsen siihen? Joku mä ois mennyt E2. Voi. Voi on vekku sentään. Jos vähän miettii välillä. Välillä pitäis vähän miettiä, joo. Shakki. Tää on ikävä toi lähetysakki tuolta. No just se. Just se on vähän ikävä. Ai, nyt on joulun marmelaadit. Mä yritän, että tää ei pidä samanlaista ihme rouskuntaa kuin joskus oli. Mua ihan vekkuu. Niinpä. Huomasin, että ei se siellä ollutkaan niin hyvä. Ymmärrän kyllä. Yskää. Oho, me katsoin, että me syötiin daamia, mutta me nyt ehkä ihan vielä syöttänyt sitä sentään. Miksi mä en palannut sitä tonne? Niin, joku muuten suojata toi. Mutta mä olisin palannut sitä B tonne, noin B6. Ai ihan hirveet. Ja haluuks mä pelata tällaista? Kai mä haluun tällaista pelata. Kai mä tällaista haluun pelailla, joo. Niin superhyvää. Tornitus. Ai se oli laillista vielä. Mä jo unohdin, että se on laillista edes koko hommeliin. Joo. Tää on tosi huonoa kyllä nyt. Onks toi nyt sit paras tapa tätä pelata? Ei nyt ainakaan huonoin. Silleen sitä syötellään upseereita. Ihan hirveet tää on. Pitää jotain ihme säröä, mutta ei täällä vaan oo mitään. Niinpä niin. Yritetään jotain tosi hienoa. Tuo ihan vekku sentään. Lyönti tonne, ei huono varmaankaan. Sakki. Noniin. Se on varmaan ihan hyvä sakki se.
Täällä on vaan suissa toi, ja jos se liikkuu, niin ehkä toi. Katsotaan. Jos tää menee, se voi palata vaikka lähetti tuohon, no ihan täysin ok siitä. Aistuli vaihtelee, olkaan. Ei ehkä maailman vaarallisinta, mutta ei nyt huonointakaan. Tää on melkein paras, mitä mulla voi tapahtua, että mä saan vaihdettua kuningattaret. Ja mä nyt periaatteessa enkään halua, kun mulla sattuu olemaan sitä niin kuin vähemmän. Mutta näillä mennään. Näillä nyt kuitenkin mennään, näillä. Mitkä on kortit otettu, niin upseri syötty kortit tehtiin siinä avauksessa. Niin tällä mennään. Lähetti B5. Pitäisikö sitä uhata? Katsotaan, mitä se tekee siinä, jos se hätääntyy jossain välissä. Joo. Sitten täältä joku ihan hirveä hyökkäys. Ja G2 kuin matti. Niinpä niin, tuo on ihan sallittua. Lähetään vähän koukkuu tekee. Pikku koukku tuolta. Itse asiassa toihan on suissa, ehkä jossain muunemassa jopa. Näin, tää seuraava koukku. Siinä on kuitenkin kiinnitys tossa. Tuolta seuraava uhkaus. Nyt se voi vetää noita ratsupaljastuksia, mutta ei niitä kyllä kannata vetää vielä ihan. Pitää vähän vielä odottaa. Nonniin, kahden sirun matti. Tää on tätä. Tai just niinku tätä. Huijari Sauli, huijari Sauli. Joo. Tämmönen hallittu voitto. Oliko se hallittu voitto? Oliko tämä hallittu voitto? Joo, joo. Mitäs tuohon nyt sanois? Hallittu voitto. Eli me ollaan nyt kakkosena, eli multa olisi menossa megaliigaan. Se on tietysti tossa tää voite. Olikohan se nyt tosi hallittu voitto? No niin, katsotaan mihin vilkku näyttää. Onko vilkku vasemmalle vai oikealle? Kummalle vilkku näyttää? Kalas tämmöstä rummaa. Mutta mitäs tää menee? Oho. Ai, se lyö tonne. Oho, aika hurjaa. Se voi jossain muun nimessä tehdä joku hieno ansan. Hieno ansa jossain muun elämässä voi olla läsnä. Hän löi tonne, mäkin lyön sinne ja sitten hän löi sen ja mä lyön sen ja sakkia ja tonne ja daami lyö ja tai daami on lyöty ja sitten mä lyön vähän keskustaan päin ja nyt mulla on kyllä etua tässä tämän erittäin korrektin siirtosarjojen jälkeen, niin mulla on tässä etua sotilaita keskustassa ja kyllähän siitä etu silloin yleensä tulee. Oho. Mitäköhän se niinku etsii? Mitä tässä niinku pitäisi etsiä? Mä en näe yhtään. Mä en näe yhtään. Joo. No, saa ainakin uhattu yhdellä siirrolla jotain. No, vedetään ratsu keskelle ja kohta lähtee. Kun eilen oli se
se Hikaru pelasi sellaista jännää peliä, että se teki tommosen, tai teki vähän niinku Mattia, niin mä yritän nyt sitä samaa Mattia sitten tehdä. Torni pysyy tuolla diagonaalilla, okei. Tai siis linjalla. Ja ei sitä vielä diagonaalia saa kyllä tehtyä tosta. Mitä mä nyt teen? Vilkku, voi ihan vilkku sentään. Pelaa kyllä nopeasti. Vilkku kyllä pelaa nopeasti. Vähän jännä tilanne. Mitä tässä nyt pitäisi tehdä? Jännä tilanne, joo. E4 ja sekin vähän huono. Mitä tässä nyt on näitä niinku vaihtoehtoja? E4 mä nyt mietin, se on vähän huono. Ja on aina muutkin vähän huonoja. Voihan. Jos vähän kaikki on huonoa, niin sitten mennään tällä yhdellä huonolla. Yhdellä huonolla sitten mennään. Että toi on vähän liian vahva toi ratsu. Pakko ottaa se pois, mutta tässä on vaan se ongelma, että ei mulla ole mitään peliä tässä. Sain sen pienen edun siinä avauksessa, mutta sitten tää on ihan kamalaa. Miten mä voin näin tyhmästi pelata tätä sakkia? Vaihdetaan vielä tuon tornikin tuolta. Jotenkin silleen, kun mulla ei toimi nämä tornit yhtään, niin saisi edes jotain pientä yritystä täältä. Joo. Nyt mä en tämän vilkun viimeaikaiset siirrot ehkä ollut ihan tarkempia. Mutta mikäs siinä, kun tääkin varmaan riittää helpon voittoon. Mikäs siinä? No niin, nyt tulee hirveä kilpajuoksu. Ai että kun tulee kilpajuoksu. On ihan vilkku sentään. Siis mulla on tosi hyvä avaus. Jotain mä ihan tosi tyhmää siinä päätin tehdä. Mulla oli niinku parempi sotilastruktuuri. Mä syötin se F-sotilas, ja sitten oli tyhmää, mutta sekä ehkä ihan lopullista. No oliko se sitten lopullista? Ei olisi pitänyt sitä F-sotilasta syöttää. Joo. 11 pinnaa, kun täältä piti saada helpommin pisteitä täällä näin. Niin. Konttia katit, sanon minä. Tällä mitään helpommin pitää pisteitä saa. No niin, taas kokeillaan tätä Esko Virtas setuppia. Ja taas sama F6. Ei toi voi olla hyvä, hei. Kun sä uhkais lyödä, niin miksi sä pelaat F6? Oho, no onneksi te olette koronasuojassa siellä. Lähetti F5. No nyt se on ainakin pelattu toi lähetti F5. Ja. Sitten katsotaan, mitä se tähän teki. Tässä on oikeastaan huonoja vaihtoehtoja. On vaan huonoja vaihtoehtoja. Joo, mitäs siellä? Ketäs siellä oikein on? Ja onko täällä joku kattonut sitä Hikaru ja Levonen matchia? Että mitäs luulet, että pääseekö Hikaru sitten sinne pelaamaan sinne isojen poikien kanssa niin sanotusti?
Niin tota... Olisiko Hikaru hyvä Sakin maailmanmestari? Olisi semmoista ainakin aika tommonen... Aika tollanen niinku... Mielenkiintoinen persoona. Olisahan se sitä, joo. Mites se aikoo tämän sotilaan suojata vai aikooko se sitä suojata ollenkaan? Tornihokuus voisi ehkä toimia. Ehkä. En ihan varma. Se voisi ehkä toimia. Paitsi sitten ehkä ratsuee 5 siihen. Sitten tulisi näin, niin ehkä noin. Joo. Tämä on tollasta. Siinä on sitten torni H6 jälkeen se tulee. Eli jos tulee tämä idea, tämä mikä on yleensä idea, niin sitten voi lyödä tämän E4 ja vuota daamia ja haarukkaa. Yksityistä idea, että lähtee daamilla etukäteen pois ja sitten vasta tota rupeaa suunnittelemaan sitä E4-jastakin. Mä vähän tässä mietin, mutta... Joo, joo. Se teki tuon siirron. Toi on kyllä aika jännä. Koska onhan täällä toi ratsu... Ei kun... Niin, onks ratsu evis? No, voin sen pelata, mutta... Pitääks tässä nyt... Ratsu evis... Tai ei tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. No, kun ei tiedä, niin pelata, että... Nyt se tuli sinne se ratsu sinne E4 ja sit kuitenkin... Kuitenkin tuli, vaikka mä luulin, että sitä ei voinut pelata. Mutta kai sen sit pysty pelaamaan. Kai sen pysty pelaamaan sit kuitenkin. Joo. Voi ehkä tännekin harkita tulevansa. Sit se ei ehkä oikein huomannut, että... Toi suojaton ratsu ja nyt on vaan tässä on pikkasen liikaa annettu mulle kyllä. Tos kiva daamishakki haarukka, mutta kun toi ratsu suojaa tuon, niin ei se ookaan sitä haarukkaa. Mä voisin ehkä alkaa vaihtelemaan näitä nappuloita. Kuitenkin on tässä se upseeri enemmän. Upseeri enemmän, niin voidaan vähän vaihdellakin lyöntiä ja tuolta on haarukka ja... Eikö ei se ole haarukka edes? No, se nyt menettelee. Menettelee haarukkana. Onhan se haarukka, joo. Kahan se kahta nappulaa. Selvästi haarukka. Joo, ja nyt mulla oli ideana ehkä lyödä tää ensin ja sitten vetää toi G5 pois. Ja... Sillä on toi torni G7, mutta... Se ei ole niin vaarallinen, koska toi pitää kaiken, toi ratsu F3. Jos tulee toi, niin ratsu F3 pitää kaiken. Kaikki on pidetty ja upseeri enemmän. Ja kyllähän tätä kelpaa tässä pelailla. Voisi tulla torni G2, no niin, yritystä on kuitenkin vielä. Yritystä on, mulla on, se on laillista tehdä toi tornitus. Voisi vielä vähän vaihtaa, niin sillä lailla. Joo, kakkosena ollaan. Ollaan nyt tällä hetkellä nousemassa, hyvä niin. Aivan loistavaa, Nikola Chess pelaa hyvin ja toiset pelaa vähän huonommin. Joo, 2281 tuut on aika tippuvaisesti ollut tänään menossa alaspäin. Ei tää oo helppoa tää Sakin pelaaminen. Vai mitäs ootte mieltä? Haglau, hänen kanssaan ollut tiukkoja pelejä usein. Yleensä on voittanut. Katsotaan nyt miten tänään käy. Haglaun kanssa. Se oli vissi se Lahden shakista. Oho, no niin. Siis tätä mä edes tarkoitan, kun toi on niin vaarallinen toi... Toi tota... On niin paha toi, että...
Niin paha toi Keevis uhkaa, että siinä on valmista jopa upseereita uhraamaan sen takia. Upseeri ollaan valmis antaa, että voidaan niinku estää ja torni menee, mutta niinku se on niin paha toi uhkaus, että ollaan valmiita uhraamaan nappulaa ihan paljonkin sen takia, että voitaisiin estää toi G5. Se on niin mielettömän vaarallinen juttu. Mitäs mä nyt sitten kaiken tämän hauskuuden jälkeen? No, mä nyt yritän vaihtaa näitä upseereita, katsotaan miten se toimii. Sitä yrittää vähän vaihtaa näitä. Tuonne lyöntiin, daamilla löi, okei. Se voi olla ihan hyvä. Nyt daamilla, mitäs toi mun daami, jaksa kohta kiinni tuonne? No toivottavasti ei jää. Jää kiinni tonne. Ja muuten voi kohta sinne jäädä. Siis miksi se jäisi? Mitä se on kiinni? Tää on ihan oikee mulle. Se on kiinni lähettiä kolmen jälkeen. Tää on ihan oikee mulle. Naureskelee ja sitten ihan oikeutetusti häviää. Ainakin nyt meni vaihtokauppaan. Tää on just tätä näin. Ihan oikee mulle. Nyt vaihtuu vaan daami kahteen torniin ja peli on tietenkin ihan auki taas. Näinhän se on. Mut sehän tässä on vähän jännä, kun... No, nyt mulla on tornit. Hän avasi äsken mulle B-linjan. Kiitoksia siitä. Nyt hän aikoo vissiin tulla tonne sisään. Sisään majoittumaan. Mä kuitenkin ajattelin tota tornitusta tehdä, mutta onko se nyt sit hyvä, jos se tulee tonne sisään kyläilemään. Jos mä teen ratsu tuolla, se tekee joku daamishaki, niin sitäkään oikein ehkä tykkää. Mutta ei sekään kyllä ole vaarallista. No mä nyt pelaan tän ratsusiirron. Daamishakki, niin ratsu väliin ja sitä kautta sit peli etenee. Miten etenee. Joo. G5. Tää on toi avoin linja haltuun. Torni B600 lähetti liikkeelle. Kyllä mä vaan sanon, että se avaus oli kyllä aika jänskää. Mä väitän, että pitkässä pelissä niin mä en olisi ehkä antanut sen daamin jäädä kiinni. Toisaalta pitkässä pelissä mä en olisi varmaan edes saanut sitä voitettua. Mitäs se nyt pelaa, jos mä pelaan H5? Onks hän haluu pitää tän aseman tälleen avonaisena. No nyt katsotaan mistä tullaan ja miten tullaan. Tullaanko mistään? Niin. Tää on nyt jännää. Tekis tietysti mieli uhrailla, mutta onko niissä mitään järkeä? Rauksissa. Mites toi ratsu tonne? Mä nyt teen tämmösen siirron, joka ei välttämättä ole hyvä. Ei todellakaan välttämättä ole hyvä, mutta... Tää voi tää ollakin ihan hyvä. Tää itseasiassa voi olla ihan hyvä. Mä alkaa niinku, mä alan lämpeneä tälle siirrolle. Että tota... uhkaa ja sitten... Jos tänne lyö, niin sitten voi pelata aina torri B7 välisiirtona ja sitten saa lähettyä edelleen suissa. Mä tälle alan vähän lämpenee, joo. Ja sitten kuitenkin toi on suojamaton ratsu, eli sitten jos lähetti väistää jonnekin, niin sitten voi lähteä tämän ratsulla ja toi on suissa. Ja ihan nyt sitten päätti lopulta lyödä sen pois. Sitten mä kyllä pääsen kakkosiville tornilla. Se on ihan mukavaa se. Alkaa olla
vähän niinku hyökkäys. En mä pääsekään. Okei, hän halusi sen estää ihan näinkin voimallisella sillä tavoilla. Joo. Pelaan näin ja nyt mulla on yksi idea, että mä tulen täältä sitten kuitenkin tätä kautta tonne kakkosriville. Katsotaan miten täällä käy. Ja niin se voi pelata ratsun tuohon väliin. Mutta mitäs tähän sitten hän pelaa? Ei se oikein lähde, että se ei kahtakaan voi pelata. Tää alkaa mennä nyt, mun tornit alkaa tulla aika hyvin täältä sisään. Joo. Oho, sieltä tullaan. Shakki. Ja hyvä. Onko tässä jotain järkeä? Voisin olla. Ehkä. Mutta vain ehkä. Niin, jos mä lyön, niin sit tulee aikamoinen voima. Voima. Ja jos mä en lyö, niin sit se voittaa vähän nappulaa. Jos kun pelata tällä, niin näin. Uraan tosta ihan laadun. Tää kyllä nyt pikkasen on, nyt on pikkasen vois sanoa. Tää on vähän niinku. Mitäs tää nyt meneekään sitten? Joo. Mitäs mä tässä niinku edistyn? Siin ratsuu tuoda jonnekin. Niin, se halus pelata näin. Onks mun pakko toi antaa? Mä voin lyödä tänne. Right. Ja sitten ratsu. Ehkä se on suojattu. Ei, se oli suojattu. Näin. Joo. Ja sitten. Mitäs mä sit pelaan? Se on hyvä kysymys. Apuva. Ehkä mä jotain tämmöstä. Katsotaan miten tää nyt menee. Shakki. Apuva. Meneekö toi tosiaan toi mun ratsu tos kuoleman kieliin? Ja se varmaan menee. Sitten kun mä pelaan näin, niin menee vielä huonommin kuoleman kieliin. Siellä on joku mattikin nyt siellä. Ei näin. Ihan terribuli. Ei näin. Oikeesti. Voi kekkilä tän mun pelaamisen kanssa. Jaa. Sano mun sanone, että tätä se une ties. Ai. Oi. Ensin voittaa daami ja sitten menee noin ja sitten meni vielä. Niin. Laitas se kelloa. Se on aika paljon toi kello. Joo. Joo. Turhaan mä kyllä lähdin tuolta pois, mutta tulipahan lähetty pois kuitenkin, vaikka ihan turhaan tulikin lähetty. Mietin tuota E5, mutta no pelataan C5. Tässä nyt tolleen pelaa. On tää kyllä aika kamalaa sakki. Ai jaa. Onks se joku matti vai? Onks se näin pelas? Sima simppeli. Miks vähän liian simppeliks tää? Okei. Mä voitin pelin jopa. 6-6. Voi ihan Simo simppeli.
16 pointsia. Sellaista mun yleensä on siellä mekassa. Mutta onhan tää siis, sehän riippuu siitä, ketä täällä tulee vastaan. Että onhan täälläkin olla kovempi kuin Megaliigas. Joo. Henriäl vetää hyviä. Paavokin aika se mies. Mhm. Peltomaa, oliks tää se OSS? OSS:n kaveri. Tai niin mä pääsin tän väärin. No. Ei se mitään. Se tietää. Hän meni ihan väärin. Noin. Okei. Okay. Joo. Oho, okei, okay. Eli tolleen. Se ei tarkoita, etteikö se voisi syödä vaikka tuolla sotilassakilla, koska lähetti D7 suojaa kaiken. Varmaan mä lyön vaan sotilaan takaisin, jos se lyö tonne B3. Joo. Täältä lähettiin. Katsotaan miten tää nyt menee. Ai niin, tuolla on toi. Ei kun jo haittaahan se. Tää on vähän vaarallinen, että täällä on näitä heikkoja ruutuja. Niin. Täältä ei uskalla lähteä kyllä tonne ratsulla lyömään ihan heti ainakaan. Ehkä myöhemmin. Hän löi sinne. Mä löin tonne. Tässä sillä daamilla aikoo tehdä. E6 ehkä joo. Onks toi mitään? Peli on hurjaa, mutta tasokasta. Mä yritän tässä laskea tuota muunnelmaa, että torri B8 ja sitten torrelle on H3, että mitä siellä tapahtuu. Vaan se huonompaa, että mulla on täällä joku alarivin Matti usein. Siellä olisi tuonne pussimatti-idea kyllä, jos se onnistuisi. No just tätä mä laskin. Mä kuitenkaan uskalla mennä siihen lyöntijuttuun. Olisi varmaan pitänyt uskaltaa siihen mennä. Niin täytyy ottaa tää daamien vaihto. Mutta siellä oli upseeri suissa. Olis tajunnut sitä. En ees sitä tajunnut. Jaa. Se ei ton. Okei, se oli vähän ehkä yllätys. Odottele toisaa kyytiin. Ai, siellä on tommonen haarukka. Nyt peltomaa. Ai että, hyvin pelaa. Hyvin pelaat, ei voi muuta sanoa. Nyt mä annan mennä vapaasti korottumaan. Fantsu Sauli. Ei tässä kyllä ehdi enää pelaa uuttakaan peliä sen puoleen. Sen puoleen, niin tästä nyt on iloa, vaikka mä luovutan tän nopeesti. Tää pitäis luovuttaa nyt nopeesti, kyllä tehtiin luovuttaa ennen kuin peli päättyy. Pitäis aika nopeesti luovuttaa ennen kuin peli päättyy. Ehkä mä voin yrittää pitkittää, että tästä, no kyllä tästä Matti taitaa tulla. Matti taitaa tulla ihan näppärästi, joo. Voi. Niin vieläkään Matti. Nyt tulee Matti. Ai. No, mitä tässä voi sanoa? Kolmansia! Onko siellä joku peli vielä käynnissä? Tää oli tietenkin
ei ollut kyllä tuolla toi peli, mutta voi, jos me ei, tässä on lopputulokset ja ei noustu. No huh. Ihan kamalaa. Pelas kamala huonosti ja sitten vielä ei noustukaan. Kyllä, mutta kannattaa ehkä keskittyä niin pitkiin sakkipeleihin. Tästä ei nyt oikein tuu mitään. Voi. No, tänään tällaista. Ehkä sitten, jos ensi viikolla mä pelaan. Eiku ensi viikolla, onko silloin se snyystit matchi? Niin ensi viikolla mulla on ehkä tarkoitus analysoida ja katsoa sitä Nysti vastaan saksofonisti matseja. Pysykää kanavalla, niin ehkä pääsette sitten katsoa niitä pelejä. Joo. Nyt täytyy kyllä mennä nuolleen haavoja ja syödä vaikka vähän marmelaadia. Jees. No kiitos, kun olette siellä ja tällaista on. Ihan kamalaa siis. No, mutta kiitos, kun olette siellä ja nähdään taas joku toinen kerta. Moikka, moi.